400 metriä, käänny vasempaan. Jatka tien suuntaisesti, kunnes saat uusia ajo-ohjeita. Ajettuasi 150 metriä toisen tien kohdalla, käänny vasempaan. Olet saapunut määrän päähäsi. No niin, morjes, morjes. Jaha. Tänään jos osaa. Me tuossa ensin mietin, että en puhu kellekään mitään, että minulle tulee uusi pyörä, mutta sitten niin kyllä oikeastaan ajattelin, että jos me itse mennään tätä vanhaa myyä, niin oikeastaan minun kannattaa puhua siitä. Totta. Tavallaan ihmisin tietoa, että tämä tulee myyntiin. Sattuu joku semmoinen olemaan mukaan höyrähtänyt lajiin. Niin. Minulla on väliin tunto sillalla ollut mielessä, että mitähän helvetin järkeä minulla siinä oli siinä päätöksessä. Äijä on kohta 60 ja teillä on uutta rajoittaa. No perhana, eihän se iästä ole kiinni se. Mikä tästä? Lasse on kuitenkin melkein 10 vuotta vanhempi. Niin joo. Nyt se nopeatti, kun siirsi vähän taas. Tosta voisit ottaa kuvaa, tätä ei ole kellään muulla näissä pukeissa tätä. Kato, jos tää on tehty tämmönen. Aha. Sitä johtoa kierretty tänne, että sitä tarvitaan, että sille on tuossa paikka. Ai vitsi, tuo on kyllä aika tyylikäs.